Morjesta vaan kaikille siellä ruudun toisella puolella. Ja tervetuloa uuden videon pariin jälleen kerran. Ja tänään me katsojan pyynnöstä reagoidaan Super Mario duppeihin. Ja mä en tiedä miksi mä teen tän koekkaasti. Mua ei edes kiinnosta tämmöiset videot, mutta katsoja halus, niin why not? Olisi mielenkiintoista nähdä millaisia se on. Ja tää on Luikin päivä ulkona. Ja joo. Luikin päivä ulkona lähtee nyt. Mario! Mitä, mutsi? Lähdössä ulos, kultaseni? Joo, mutsi, mun pitää pelastaa prinsessaa. Olethan niin kiltti, otat velisi Luigin mukaan. Ihan oikeesti, mutsi, hän on niin vauva. Ei hän ole vauva, ja tiedätkös, hän voisi auttaa sinua sen lohikäärmeen kanssa. Sen nimi on Bowser, mutsi, et ikinä oikein tiedä mitä teen, okei? Et vain ymmärtäisi. En ymmärrä, miksi et voisi ottaa häntä mukaan. Hänkin vain haluaa pelastaa prinsessan. Hän on niin vitu dorka, kaverin tekee pilkkaa hänestä. Mario, tiedät, etten pidä tuosta kielenkäytössä tässä talossa. Ihan sama kuinka monta prinsessaa olet pelastanut, olen silti äitisi. Ja nyt otat veljesi mukaan, ei ole vaihtoehtoja. Ala tulla, Luigi. Jee, minä lähden seikkailemaan. Kerrot varmaan mutsille, että tupakoin. En Mario, en aio kertoa. Joo, parempi on listaa potkasi sua persuksille. Anyway, pidä suusi kiinni pallinaama. Tyypit tulee tänne. Kuispanee. Ei. Miks toi kakara? Koska mun mutsi on vitun idiootti! Mitäs tänään? Mun pitäis hakea Peach Bowserin persreijästä, mutta jätän sen väliin. Ei vois vähempää kiinnostaa. Haluuks te vahtaa golfklubille ja mennä siihen altaaseen? Me tehtiin se toissa päivänä. Halus hengaa kodin luona? Oi, kodi on pikku paskia, on saanut tarpeeksi siitä perseenreiästä! Come on, kundit, ei vittis oikeesti maleksi tänään, okei? Mä haluan tehdä jotain. Hei, tahdotteko nähdä jotain todella hauskaa? Mä kerron sulle mulkero. Prinsessa on tuolla alhaalla ja sinun pitäisi opeta kuoppaan ja pelastaa hänet. Oletko varma tästä, Mario? Ja arvaapa mitä vielä, kaveri. Hän kertoi mulle, että hän todella halusi seksata sunkaan. Voi veljet, älä huoli prinsessa. Täältä tulee Luigi. Aurinko tahtoo olla ystäväsi, Luigi. Kun se tulla alas, anna sille yläfemma. Ei hätää, tyyppi. Purppurat-sienet ovat niitä parhaita ja antavat sinulle supervoimia. Okei, Kyrpäkalle, prinsessa on aivan varmasti tämän oven takana. Lupaatko, Mario? Luigi kiltti. Enhän minä koskaan valehtelisi sinulle. Mario, minulta pääsi vahinko. Ei hitsi, kusiksää housuus? Vittu mikä idiootti. Okei, tyypit, meikäläisen pitää viettää pikkuvauva koti, jotta äiti voi vahtaa sille kuivat alusvaatteet. Uskomatonta. Jo taas päivä pilalla. Kiitos minun ärsyttävälle idioottiveljelle, joka Aika hyvä. Toi jätkä on niin luuseri. No mites se on, poju? Haluuks sä ihan sekasin? Okei. Avaa suus, poju.
Mitä tässä Viimeisen tapahtuu? kerran, mutsi, en tiedä missä hän on. Missä näit hänet viimeksi? Minähän kerroin sinulle, että hän jäi Daisin kanssa. Pitäisikö soittaa poliisille taas? Ehkä he löysivät hänet, mutta eivät ole vielä soittaneet. Ei olisi pitänyt päästä häntä menemään. Tämä on minun syytäni. Hän on niin herkkä poika. Mutsi, ihan missä tahansa pikkuäli on, olen varma, että hän on kunnossa. Olisi pitänyt ostaa hänelle puhelin. Vaikkakohan poliisia liikaa, soitan hänet taas. Voi, kun paini sisäsi olisi täällä. Hän tietäisi mitä tehdä. Hei mutsi, tiedätkö mikä piristää? Joo, saatana! Oliko liikaa pyydetty, että toisit veljesi kotiin? Voi herran tähden sentään, Mario. Ei hän osaa pitää huolta itsestään. Hän on vain 35. Hei, joku vetelehti tuolla ulkona. Taivas sentään, se voisi olla hän. Luigi! Luigi! Oletko se sinä? Kuinka ärsyttävää. Tää on oikeesti ihan... Ihan ok. Reagoitava. Joo. No, ei muuta. Nähdään ensi videossa. Ja kommentoikaa mitä haluaisitte nähdä meidän tekevän jatkossa. Ja jos tykkäsitte videosta, niin pistäkää tykkäys. Ja jos tykkäätte musta, niin tilatkaa kanava. Niin sit mä voin tehdä lisää videoita. Joo. Ja kommentoikaa jotain kivaa ja jotain muuta. Ja me nähdään taas ensi videossa. Moi moi!